Olen Hanna-Leena Laitinen, lastensuojelun asiantuntija Suojellaan lapsia ry:stä. Olen tehnyt pitkään töitä lasten suojelemiseksi ja toimin tänään tässä podcastin hostina. Tervetuloa tähän podcastiin, jossa puhutaan lapsiin kohdistuvasta seksuaalista häirinnästä, houkuttelusta eli groomingista ja seksuaaliväkivallasta. Meillä on tänään laaja asiantuntijajoukko täällä paikalla. Tervetuloa erityisasiantuntija Niina Vaaranen-Valkonen Suojellaan lapsia ry:stä. Kiitos. Ja tervetuloa psykologi Milla Hormaluoma Helsingin kaupungilta. Tervetuloa myös keskusrikospoliisista Maria Rossi. Kiitos. Aloitatko vaikka Maria, mistä voisi tunnistaa, että lapsi on joutunut tämmöisen houkuttelun kohteeksi? Ehkä semmoista selkeää merkkiä ei välttämättä voi sanoa, että aina kun näin lapsi reagoi, niin se voisi olla tämmöinen epäily siellä taustalla, mutta siis asioita, mitkä tulee mieleen, niin ehkä tällainen, jos me puhutaan just verkossa tapahtuneesta häirinnästä tai lasten seksuaalista hyväksikäytöstä, niin jos lapsi salailee esimerkiksi tai salailee pitää piilossa puhelintaan tai alkaa vetäytyä sen puhelimen kanssa täysin omiin maailmoihinsa ja yksin sinne ja pyrkii pitämään sen täysin pois aikuisten silmistä, niin sitten ehkä kannattaa selvittää sitä, että mikä siinä on taustalla ja voisiko siinä olla ehkä jotain tällaista, että siellä on nähty tai saatu jotain semmoista, mikä tuntuu vähän kielletyltä ja ehkä vähän houkuttelevaltakin itsellekin. Tai sitten joku tämmöinen ihan selkeämpi merkki tietysti siitä, että jos lapsi ikätasonsa nähden käyttäytyy kovin seksuaalisesti tai tuo semmoisia seksuaalisia asioita tai sanoja esille tai muuten jotenkin käyttäytyy sillä tavalla, että se herättää hämmennystä, niin ehkä siinä vaiheessa kannattaa niin kuin asiaa ainakin selvittää, mistä se on peräisin. Aivan. Olisiko Niina sinulla tähän tunnistamiseen, että mistä sit aikuiset voisivat tunnistaa tätä? Tieteellisen tutkimuksen kautta lähtisin tarkastelemaan tätä niin, että silloin kun lapsi yhtäkkiä muuttuu niin kuin valtavalla voimalla käytös, että hän toimii täysin eri tavalla kuin koskaan aikaisemmin, niin se on aina sellainen kohta, ei välttämättä ole kyse groomingista, vaan silloin on aikuisen velvollisuus pysähtyä miettimään, että mistä on kyse. Ja jos EU Kids Online-tutkimusta niin kuin sen kautta tarkastelee, niin sellaisen ehkä haluaisin nostaa tähän, että silloin kun lapsi lopettaa kokonaan älylaitteen tai internetin käytön, niin se on myös sellainen aika usein, että siellä tutkimuksissa on tutkimustuloksissa huomattu, että silloin kun lapsi pelästyy tai hämmentyy kovasti esimerkiksi seksuaalishoukutteista tekstiviestiä tai kuvaa tai jonkinnäköistä uhkaavaa viestiä, niin aika moni lapsi joko niin kuin sulkee sen laitteen ja päättää, että hän ei nyt vähän aikaan niin kuin koskekaan siihen. Et ehkä nämä on niin kuin hyvä huomata, että jos lapsi esimerkiksi pelaa paljon ja 1-2 hän lopettaa pelaamisen ilman mitään syytä eikä halua kertoa, mistä se johtuu, niin nämä on ehkä sellaisia, mitkä nostaisin esiin. Joo. Miten Milla, millä tavalla sitten sinun näkökulmasta, niin mistä voisi tunnistaa? Tai mä ajattelen, että se on tosi vaikea asia tunnistaa, eli sehän ei näy mistään. Ja voi olla, että lapselle tai nuorelle se ajatus siitä, että on kohdannut jotain sopimatonta, saattaa herätä niin kuin vaikka vuosia myöhemmin. Eli se häpeän mekanismi on sillä tavalla mielenkiintoinen, että sillä hetkellä, kun lapsi kohtaa sellaista itselleen niin kuin loukkaavaa materiaalia, niin hän ei välttämättä reagoi millään tavalla. Ja sitten se ajatus voi tulla tosi pitkän ajan päästä ja sitten alkaa sitä prosessoimaan, että itse asiassa että mä kohtasin tällaista tai tällaista. Ja sitten se rohkeus ottaa se asia puheeksi kasvaa ehkä myös iän myötä. Niin me ei välttämättä pystytä näkemään mitenkään sitä lapsesta ja mä oletan, että valtaosassa tapauksessa me emme huomaa yhtään mitään. Ja siinä on ehkä se oppilashuollon tärkein kulma, että millä tavalla me opetetaan lapsia ja nuoria itse tunnistamaan groomingia ja muita häirinnän muotoja ja rohkaistumaan niin kuin niistä asioista puhumiseen ja madaltaa sitä kynnystä ja sitä häpeävaikutusta puheeksi ottamiseen. Kyllä se näyttäytyy myös poliisille hyvin vahvasti niin, että suurin osa näistä tilanteista on sellaisia, että poliisi paljastaa ne sitten sitä kautta, että saadaan se epäilty kiinni ja sitä kautta sitten löytyy useita kymmeniä uhreja mahdollisesti, jotka ei välttämättä ole itse edes ajatelleet olevansa uhreja tai jos ovat tajunneetkin, niin eivät sitten ole osanneet tai halunneet kertoa siitä kellekään vanhemmalle eri syistä.
Kyllä. Miten voitaisiin lisätä lasten ja nuorten tietoisuutta siitä, että tämmöisessä on kyseessä rikos, mitä tälle asialle voitaisiin tehdä? Ehkä ihan lähtökohtaisesti ihan tämmöisellä perinteisellä koulutuksella ja opetuksella siitä, että tuodaan sitä semmoista tietämystä tästä kehon omista rajoista tietysti pienille ja lapsille ja siitä, että mikä on sopivaa käytöstä. Ja sitten myös niin kuin ikätasoisesti ihan sieltä eskarista lähtien ala-asteikäisille ja yläasteikäisille tietysti jo vähän eri lailla, että mikä on sitten taas Suomen rikoslain mukaista tähän aihepiiriin liittyen, että jotenkin näyttäytyy siltä, että toi nuorten maailma siellä, digiarki ja maailma siellä on niin jotenkin muuttunut siihen, että on ihan normaalia, että lähetellään niitä alaston kuvia tai saadaan alaston kuvia, niin sen semmoinen selkeästi esille tuominen, että se ei ole ihan ok ja että se voi jossain tilanteessa ylittää rikoksen tunnusmerkistön, niin kyllä se mun mielestä olisi aika tärkeää sekä lapsille että aikuisille terottaa. Aivan, tietoisuuden lisääminen. Kyllä. Joo, laajojen selvitysten kautta, kun niitä lukee ja itsekin ollaan oltu niitä tekemässä, niin kyllä se nuorten viesti on ehkä aikuiselle myös se, että tulkaa kertomaan, että mikä on, niin kuin, mikä on ok ja mikä ei ole ok. Että se oli niin kuin vahva viesti, johon kuitenkin niin kuin selvitykseen osallistui yli 3210 nuorta. Ja se kuvaa ehkä sitä, että kun se on tullut sellainen viestintä, jossa liikkuu sekä nudepyynnöt että sitten niin kuin nudeen lähettäminen, niin on tullut niin kuin osaksi jollain lailla niin kuin arkea. Mm. Niin kyllä aika moni nuori haluaa, että aikuiset tulisi sanoa, että tämä on väärin tai tämä ei ole ok. Et tässä on niin kuin tärkeä erottaa se, että lähettääkö vaikka niin kuin tyttöystävä poikaystävälleen jotain alastonkuvia ja niin, että siitä on sovittu yhdessä ja silti se sisältää riskin kuvamateriaalien leviämiseen. Mutta se, että niitä kuvia saa pyytämättä tai haluamatta, niin se ei taas millään lailla ole normaalia, se ei ole ok. Ja sen ehkä lapset ja nuoret haluaa kuulla meiltä aikuisilta. Millä tavalla sitten voisi kohdata lapsen tai nuoren, joka on ehkä ollut kohteena tällaiselle seksuaaliselle houkuttelulle, groomingille? No mä ajattelen, että just oppilashuoltotyöntekijänä se saattaa olla sellainen asia, joka tulee muiden asioiden ohessa esiin. Ei niinkään niin, että lapsi tai nuori tulee kertomaan itse siitä aiheesta, vaan tulee jonkun muun huolen kanssa. Ja sitten niin kuin aikuisen vastuulla olisi sitten niin kuin antaa se mahdollisuus lapselle tai nuorelle kertoa näistä asioista. Eli ihan se lähtökohtaisesti se luvananto. Eli se voi ihan sanallisesti jokaiselle asiakkaalle kertoa, että tällä vastaanotolla voidaan keskustella myös seksuaalisuuteen liittyvistä kysymyksistä ja asioista. Ja toisaalta sitten myös se, että esittää myös itse tarkentavia kysymyksiä sillä tavalla, että ei jätä vastuuta lapselle tai nuorelle. Eli vastuunottaminen ja luvan antaminen ja neutraalien kysymysten esittäminen ja se, että ei tuomita. Ammattilaisena voi tulla vastaan sellainen tilanne, että on ilmoitettava ehkä lapsesta sitten se lastensuojeluilmoitus. Niin millaisia eettisiä pohdintoja tähän voi ammattilaisella tulla? No varmasti erityisesti silloin, kun lapsi tai nuori vetoo, että lupaat hänet, et kerro kenellekään ja lupaat, että et ainakaan soita äitille ja isälle ja pelko siitä lastensuojelun väliintulosta tai poliisin kanssa juttu sille joutumista on niin kuin luonnollisesti tosi iso. Ja siinä sitten sen keskustelun vieminen eteenpäin sillä tavalla, että lasta ja nuorta kunnioittaa ja sitten samanaikaisesti kuitenkin toimii niin kuin eettisesti ja laillisesti oikein, niin on niin kuin tärkeä hetki. Ja siinä tietysti sitten voi tämä on aina hyvä konsultoida, pyytää apua, soittaa konsultaationumeroa, keskustella esimiehen kanssa, keskustella työnohjauksessa tai näin, jos on epävarma, mutta ei koskaan saisi jättää toimimatta sellaisessa tilanteessa. Aivan, juuri näin. Ja ilmoitusvelvollisuushan koskee laajasti henkilöitä, jotka ammattinsa puolesta ovat lasten kanssa tekemisissä. Ja tähän täytyy lisätä sen verran, että se on aika vaarallinen päätös lähteä tekemään, koska silloin, jos sitä asiaa ei ole selvitetty millään tavalla, niin silloin, jos joku mikä tahansa taho tavallaan tekee sen päätöksen siitä, että ei lähde viemään
asiaa eteenpäin, niin sieltä voi jäädä aika paljon tutkimatta. Et hyvin harvoin tällaisilla henkilöillä, jotka esimerkiksi digitaalisessa mediassa kruumaa lapsia, niin on vain yksi uhri. Ja tämä on myös aika usein sellainen asia, mikä kun tuodaan lapsille ja nuorille esiin, jotka ei halua, että ilmoitetaan lastensuojeluun tai poliisille, niin kuin ottaa esiin sen näkökulman, että oletko miettinyt, että sä et ole välttämättä ainoa, että saattaa olla sellaisia uhreja, joille on käynytkin pahemmin, että pitäisikö niiden takia sun olla nyt rohkea ja ilmoittaa tästä. Yksi tärkeä kysymys on se, että mitä sitten voi tehdä, jos huomaa, että joku toinen aikuinen tai vaikkapa kollega sitten käyttäytyy epäsopivasti lapsia kohtaan, niin miten niissä tilanteissa voisi menetellä, jos puhutaan tästä kontekstista, kun puhutaan groomingista? Kyllä, kallistun siihen, rikotaan hiljaisuus, että aihe on valtavan epämiellyttävä, jos puhutaan lapsiin kohdistuvasta seksuaalisesta houkuttelusta. Ja kukaanhan meistä ei halua ajatella, että sellaista lapsille tapahtuu. Me ollaan kuitenkin nyt MeToo-kampanjan, niin kun, siinä on myös hyviä ja huonoja puolia, mutta meidän täytyisi niin kun ymmärtää, että children too, että meillä on lapsia, jotka joutuu seksuaalisen houkuttelun kohteeksi, oli se sitten missä tahansa ympäristöissä, mutta kaikissa ympäristöissä sitä tapahtuu ja meidän täytyy olla niin kuin rohkeita aikuisia ja uskaltaa kuulla ja uskaltaa ottaa puheeksi. No, monesti törmää siihen, että on erilaisia stereotypioita tai ajatuksia, että minkälaisia nämä potentiaaliset tekijät, nämä groomaajat ovat, niin mitä heistä tiedetään? Mitä Maria poliisin näkökulmasta sanoisit tähän? Poliisin näkökulmasta groomaajia voi olla ihan minkä näköisiä ja minkä kokoisia ja minkä ikäisiä ja mistä sosiaalisesta luokasta tahansa tai minkä maalaisia tahansa. Meillä ei ole sellaista tyypillistä groomaajan stereotypiaa olemassa, että se voi olla ihan kuka tahansa. Se niin kuin todellisuus, että se hyväksikäyttäjä voi olla vertainen, samanikäinen. Se yhtä hyvin voi olla opettaja, valmentaja, se voi tapahtua netissä, bussipysäkillä. Ei ole mitään semmoista sosioekonomista luokkaa, mitään ulkonäkötunnuspiirteitä, mistä voi tunnistaa hyväksikäyttäjän. Että se on ehkä se vaikein asia hyväksyä. Että. Ja hyvin usein kuulee näitä tilanteita, missä me ollaan selvitetty viranomaiset tämmöisiä isoja hyväksikäyttötapauksia, niin lähipiirien kommentit on olleet sitä, että voi en ikinä uskoisi, koska hän oli niin hyvä ja mukava ihminen ja hän oli niin hyvä lapsien kanssa. Koska luonnollisesti, jos on tällainen henkilö, joka pyrkii hakeutumaan lasten läheisyyteen sitten omista syistään, niin he on aika usein sitten taitavia sosiaalisesti ja he on myös taitavia peittämään sen hyvin häpeällisen ja piilossa pidettävän taipumuksensa. Ja saattaa tulla aivan valtavana yllätyksenä sitten taas lähipiirille, että tämmöistä on tapahtunut. Ja juuri näin kuin sanoit, että eihän sellaista stereotypiaa ole olemassa, vaan se voi olla kuka tahansa ja se voi olla missä tahansa ammatissa. On hyvin inhimillistä, että sitä ei huomaa, mutta jos jotakin huomaa, niin puhuu sitten kollegalle varmasti ja miettii yhdessä. Ja aina kannattaa lähteä sitäkin viemään eteenpäin, että monesti jos tulee semmoinen intuitio, niin jotainhan siinä on. Voi olla sitten taustallakin, mutta ei kannata yksin varmaan kenenkään ammattilaisen jäädä myöskään sitä pohtimaan, että jos työyhteisössä vaikka epäilee tällaista. Grooming-ilmiönä, niin jos puhutaan ihan reaalimaailman groomingista, niin se on se groomaaja groomaa koko perheen. Ei pelkästään sitä lasta, vaan niin, että hän on usein niin kuin perheen aikuisten ystävä tai äärimmäisen hyvä valmentaja tai sosiaalisesti erittäin pidetty ihminen. Ja itsekin, kun olen istunut oikeudenkäynneissä, niin aina haluaisin, että siellä olisi joku epämiellyttävä, ehkä niin kuin jotenkin, että haluaisi pistää hänen niin kuin epämiellyttäviä piirteitä, jos istunut isoja juttuja, missä on ollut kymmeniä lapsia uhreina, mutta harvempi, kun sitä sitten kuuntelee hänen niin kuin puhettaan, niin kyllä siellä istuu sellainen miellyttävä puheinen, manipulatiivinen henkilö, joka on niin kuin kaukana meidän stereotypioista. Kyllä, nimenomaan juuri näin ja just haluaisin tavallaan nostaa sitä esille, että jos tulee niitä ajatuksia ja epäilyjä, niin ehdottomasti sitä, että ei enää ainakaan jatketa sitä hiljaisuuden maailmaa. Että nämä on ylipäänsä seksuaalisuuteen liittyvät asiat saattaa ihmiselle olla tosi vaikeita ottaa esille, puhumattakaan sitten, jos puhutaan niin suuresta tabusta, kun on jotain hämmentävää lapsiin kohdistuvaa
epäilyä, että enemmän sitten vaikka pyrkii viemään sitä johonkin suuntaan, sitä ilmoitusta. Juuri näin. Tästä päästäänkin hyvin seksuaalikasvatukseen, että onko seksuaalikasvatuksen keinoilla jotain tälle tehtävissä ja millaista sen pitäisi tänä päivänä olla, jotta voitaisiin ennaltaehkäistä groomingia esimerkiksi. Se, että se seksuaalikasvatus olisi hengessä positiivista, että ei sitä kieltoihin, rajoitteisiin, häpeään, rajoihin, ei-sanomiseen perustuvaa, vaan myös niin kuin tunnistetaan se, että lapsi on luonnostaan seksuaalinen olento ja se, että sen lisäksi, että oppii kertomaan, minkälaista kosketuksista ei pidä, niin myös niin kuin nähdä se puoli, että jokainen tarvitsee sitä kosketusta ja nähdyksi tulemista, kuulemista, hyväksyntää, että mitkä on niitä niin kuin kauniita asioita. Se on kova vaatimus aikuisille, jotka ei ole itse saanut minkäännäköistä seksuaalikasvatusta. Mm-hmm. Et se on tulossa meille ja meillä on tulossa, niin kuin meillä on nyt jo aikuisia ja vanhempia, jotka on äärimmäisen paljon kyvykkäämpiä kuin niin kuin vanhemmat ikäpolvet puhumaan niin kuin yhtään mistään. Et on niin kuin rankka vaatimus, jos ei ole itse saanut minkäännäköistä ohjeistusta, että miten näistä asioista puhutaan, niin sitten me vaadittaisiin, että nyt näistä pitää puhua. Ja moni aikuinen on tullut sanomaan mulle, että on niin kuin mahdotonta, kun ei ole itse niin kuin mitään välineitä. Miten sitten, kun yhdistetään digitaidot tähän, niin mitä Niina sanot, että mitä voisi siinä tehdä? Et digiarjesta kysyminen kuuluu niin kuin ihan jokaiseen päivään. Et se myös helpottaa sellaisten ongelmien, sen lapsen kertomista ongelmista, jos se kuuluu niin kuin rutiininomaisesti. Ihan yhtä lailla, kun kysytään, että mitä koulussa tänään tapahtui tai miten kavereiden kanssa meni, niin kysytään se, niin kuin, että mitä sun digiarkeessa kuuluu. Ja silloin, kun se on joka päiväistä kysymystä, niin silloin lapsi myös oppii siitä kertomaan ja ehkä helpommin kertoo silloin myös niistä hämmentävistä kokemuksista ja tilanteista. Ja ehkä tässä groomingissa juuri on se, että harva lapsi sitä pystyy tunnistamaan myöskään itse. Se alkaa usein hyvin, hyvin sillä tavalla manipuloivasti, ettei lapsista pysty huomaamaan. Niin sellainen hämmennyksen kokemus on varmasti sellainen niin kuin ihan ensimmäinen. Mm-hmm. Täytyy sanoa, että mä oon huomannut, että nuoret kuitenkin monesti kuuntelee, vaikka se ei ole välttämättä keskustelu, niin heitä kuitenkin nämä aiheet kiinnostaa, niin se, että myös siellä kotona puhuttaisiin kuitenkin, vaikka se ei olisi keskustelu, niin he kyllä kuuntelee tarkalla korvalla. Digitaalisen maailmaan mä ajattelen, että mä oon niin monelta vanhemmalta niin kuin sanonut, että miten minä voin minun pienelle lapselleni puhua pornosta. Ja mä oon sanonut, että no et tietenkään niin kuin voi puhua pornosta, mutta sen voi niin kuin puhua niin digitaalisen maailman osalta, että voitko kuvitella, että niinkin hassuja juttuja kuin pippeleitä ja tissejä heiluttelevia aikuisia on kuule, tällaisia kuvia jaetaan verkossa. Että onko sulle koskaan tullut sellaista, että jotain pippelin kuvaa tai jotain aikuista, joka on ihan alasti, joka tekee jotain kummallista, että onko sellaisia hämmentäviä kuvia tullut. Ja silloinhan sä puhut lapsen kanssa sellaisesta kuvamateriaalista, mitä hän todennäköisesti näkee, jollei omalta puhelimeltaan, niin ainakin sitten joltain luokkalaisen tai eskarin tai ekaluokkalaisten kaverilta, joka on sellaista löytänyt. Et se on ihan tosi tärkeää, että me oltaisiin etukäteen etunojassa puhumassa niistä kuvista, ettei niin, että se lapsi saa ensimmäisen kerran sen kuvan silmiensä alle, ennen kuin hänellä on mitään kukaan puhunut siitä. Elikkä mä niin kuin jotenkin ajattelen, että nämä pitäisi käydä nämä keskustelut, että mitä sieltä älypuhelimesta voi tulla ennen kuin se lapsi tietää, jolloin hänelle tulee, me annetaan hänelle sellainen malli, että mitä tässä tilanteessa pitää tehdä. Juuri se, että siinä vielä tuoda esille sen, että se on oman asenteen, että sitten kun jotakin tapahtuu, että sinulle ei olla vihaisia, sinulta ei viedä pois sitä puhelinta ja siihen ei suhtauduta sillä tavalla, että maailma loppuu tähän tai että nyt loppuu netin käyttö ja puhelimet viedään kaikki pois ja pistetään internet kiinni ja koskaan et enää pääse yhtään mihinkään siihen elämään ja maailmaan, mikä sinulle on tärkeää. Niin sen vahvistamista, että aikuisilla olisi niin kuin voimia olla sitten oikeasti siinä, ottaa se vastuu ja olla vierittämättä tavallaan sitä häpeää ja semmoista niin kuin moitetta sitten sen lapsen suuntaan siitä asiasta. Niin, mä ajattelen, että niissäkin tilanteissa, jossa lapsi vaikka itse sitten on lähettänyt itsestään vaikkapa alaston kuvaa, niin niissäkin niin ei lapsi sitä tee tahallaan, vaan hän on niin kuin tietämätön näistä asioista, että puuttuu ne tiedot ja taidot, mutta eikö näin, että lapsen on myös vaikea harkita siinä hetkessä, että miten toimia? Joo, tästähän on ihan uutta tutkimusta, Manja Nikolovskan väitöskirjatutkimus, jossa erityisesti niin kuin
oli hyvä vinkki niin kuin aikuisille, että miten me opetetaan lapsia tämän päivän niin kuin digitaalisessa maailmassa, niin kuinka monta kertaa me omalla mallilla ja omalla toiminnallaan, kun me hyväksytään ja hyväksytään ja hyväksytään kaveripyyntöön, me hyväksytään cookies, me hyväksytään ja hyväksytään, me annetaan niin kuin jotenkin sosiaalinen malli sille, että kun menet internettiin, niin aika usein on vaan peukkua ja on hyväksyntää ja hyväksyntää, jolloin se lapsi saa niin kuin toistoa toiston jälkeen, että ei sanotakaan, että ei tai ei käytetä malttia. Että kyllä me niin kuin suojellaan lapsia ry:ssä niin kuin vahvasti tullaan tuomaan nyt tätä malttia digiliikenteeseen. Ja sitä siinä väitöskirjassa painotettiin, että meidän pitäisi opettaa tällaista niin kuin pientä harkintaa, joka tämän päivän maailmassa on tosi vaikeaa. Koko ajan kaikki, koko maailma menee paljon nopeammaksi. Joo. Juuri tämän digitaalisuuden kautta, että kaikki tapahtuu äkkiä, viestintä on nopeata, kukaan ei enää kirjoita nuorista, hyvä jos kirjoittaa enää edes tekstiviestiä, koska tai WhatsAppia, eihän tekstiviestiä kukaan enää käytä, mutta mitään viestiä, kun se on nopeampaa laittaa peukkuna tai kuvana tai videona, niin se päätöksenteko tulee niin äärettömän nopeaksi, että sitä ei välttämättä tuommoinen nuori ajattele yhtään, mitä se on tehnyt ennen kuin se on jo tehnyt sen. Kyllä pienet lapset, niin meillähän pienet lapset käyttää kaikenlaisia älylaitteita, pädejä ja puhelimiakin ja muita. Ja kyllä ne pitää olla aikuisen valvovan silmän alla. Et se on niinku ehkä sellainen, joka on varmaan hankalaa ja vaikeaa, mutta webbikamerat pistäisin kiinni ihan ehdottomasti, ettei käy mitään vahinkoja. Ja ihan tällaisia käytännön asioita. Ja toki on erilaisia suojia lapselle, että he ei joudu niin kuin väärien materiaalien äärelle. Mutta sitten me tiedetään, että meillä on paljon vaikka sarjakuvia, missä muumeista on tehty aikuispornoa. Sanon porno, koska minusta se ei ole viihdettä. Niin, niitä on vaikea sitten minkä näköisen tekoälyn kautta suojata. Et kyllä se aikuisen läsnäolo lapsen digiarjessa on varmasti se kaikista tärkein asia. Tähän loppuun, niin jokainen voisi sanoa vielä yhden pointin siitä, että mitä tälle asialle voitaisiin tehdä. Marja, ole hyvä. No kyllä mä näkisin, että kaikkein tärkeimpänä kuitenkin on se avoin keskustelu, eli se, että keskustellaan niiden nuorten ja lasten kanssa siitä heidän arjestaan ja digiarjestaan ja siitä, mitä he siellä näkevät. Tutustutaan siihen. Niina. Rikotaan hiljaisuus, uskalletaan kuulla ja uskalletaan keskustella ja muistetaan, että kaikista asioista on mahdollisuus selvitä. Sitten Milla. Mä ajattelisin, että sen seksuaalikasvatussanan voisi korvata puhumalla seksuaalikunnioituksesta, että tavallaan kaiken sen niin kuin negatiivisen niin kuin vastapainoksi, mitä enemmän lapset ja nuoret oppii puhumaan omasta ja toisten seksuaalisuudesta niin kuin kunnioittavin ja hyvin termein, kohtelemaan kauniisti omaa kehoa, puhumaan kauniisti toverille, tulevalle kumppanille, tyttöystävälle, poikaystävälle, kenellä vaan, niin se, niin kun, se kunnioitus johtaa siihen, että löytää ne omat rajat ja tietää, että milloin niitä rikotaan ja sen, ettei myöskään toimi ketään toista kohtaan niin kun rajojen rikkovasti. Että toisaalta nämä meidän nykyiset lapset on tulevaisuuden aikuisia ja se pyörä pyörii sitä kautta eteenpäin. Juuri näin. Kiitoksia keskustelusta ja suojellaan lapsia yhdessä. Kiitos. Kiitos.